Mikä tää 200 massia viimeinkin? Olisiko Mumper Balls mitä? Mikä tää on? Tää on se, että pitää mennä sinne oikean värisen sienellä. Okei. Okay. Tää kun on blokkaa ja mitäs nää kontrollit tapa. Taas kusee, niin mä syön tän ohjaimen. Mikä hit drop? Hit okay. Drop. Persplatsi. Hit and run. Hit and run. Katsotaan, minne katsotaan pitää mennä. Vittu! Palea sininen. Ei! Piti nyt blokata, kun on luiki, kun on eläinten. Eläinten raiskaaja. Okei. Okay. Ui saatana. Mene! Tota on liian iso tää donkki. Niitä. Mut sä pystyt myös blokkaa paremmin, jos sä oot semmon kuusi pääautona. Vaikuttaako se oikeesti, että minkä kokoinen tää haluaa? Oh fuck off. Hei, Peach pitää tappaa. Hei, hei. Jees, Wario veti, hittu, kato, Wario veti läskin persensä eteen, tota, ihan totaalisesti. Tosi homolta. Jäkki kolme on nyt. Jee. Vihreä, ei vittu, kun se on just se vasta. Jees. Haista paska. Mitä? Seisoo tossa ilmassa. Tämä on veikannut, nää kyllä ihan päin vittuun. Nyt lähti. En onnistunut blokkaa. Tästä muuten tulee ihan helvetin tiukka. Vittu, mä jännitän perseen. Jos! Hei hei! Ei helvetti. Aha. Varjo blokkas minut tällä kertaa. Toi iso mies. Nyt. Nyt pitää melkein munkittaa, että mihin tää menee. Vihreä. Ei ku sininen! Hui helvetti. Saatana. Joo. Ihan joka päivä. Sillä on niin leveä perse, että se pystyy hyppää. Oh! Yeah. Nyt vähän sitä hyvää sieltä lonkeraa. Hitto mua jännitti koko ajan, että mä arvasin aina ihan täysin väärään suuntaan. Sit kun tuo semmonen paniikki, että tässä on, lähtee menee vähän, kun nää sutii nää äijät, niin kun, että menee väärästä, niin oh shit. Ne on niin liukkaat, noin liukkaat tatit. Oho. Tuo tatit on liukkaat täällä. Toikin muuten aika trippi minipeli, eri värisiä sieniä, pitää mennä valitse joku oikee. Ne äijät pitää sieltä niinku Sillä on kyllä otettava pankkiirrot. Niin, 110. Nimittäin jos mä vien Warjolta, niin sekin kaikki alkaa viemään multa. Me rampytät meillä vähän. Tää on tosi hämmentävää, että ottaa ihan täysin randomia. Mä saan kuitenkin kaksi kolikkoa sulta. Itse asiassa tässä on neljä. Mut siis, kun mä ymmärsin, että mitä se tarkoittaa, että se on aika totaalisen random. Nyt on se nyt silleen, mun mielestä on tavallaan hauskempi, että tulee randomilla, kun se, että se menee siihen rämpyttämällä. Koska... Ja silloin mä vaan... Silloin... Sä niinkun, mä lähetän ton puun hakemaan rahaa, nyt sä pöllitkin multa rahaa, kun sä rämytät niin paljon. Menettäis ite kaikki rahat vaan siin. Tuo on semmonen teksti vaan, että otin niin kovaa turpaa, että piti antaa sille ne rahat takaa. Jeep, suojelurahaa tarvii nyt kyllä. Siinä tulee se vitsin animaatio siinä nelosen, että pitää rämpyttää, se vetäis turpaa sit puuta niin kovaa. Niin helvetin kovaa. Tulee joku vitsin, osuu joku helvetin Mega Punch Ghostiin. Muuttuu mustaks puuks. Oh, kau, you want move. Mutta mitäs nyt niinku tämmösenä välihuomiona, että aha. Oi jumalauta, olisiko taas Bowserin paikka? Jos. Nyt katsotaan, mitä tapahtuu. Tää on kyllä totta, että panotat tästä turpaa, kun löydät hitbox. Nyt seuraanko tulee hitbox? Ei, älä. Aha. Uudelleen. Joku elikäs. Nyt sieltä on vielä 40. Näillä on kyllä joku salasuhde, pitää mennä taksinkaan aina tonne Bowseriin. Ne lähtee oikeesti johonkin ihan muualle, kun että Bowser muka tulee tänne. Ne lähtee keskenään johonkin, ja sit Bowser tulee. Sit kun Bowser on, että olit niin paska, että pitää maksaa. Se maksat mihin tää vie? Aha, tonne ylös. Perse palo. Mihin tää nyt sit vie? No, tonne rööriin. Kuten kaikki reit. Kaikki tiet vievät rööriin, eikä Roomaan. Facelift. Tai sitten tää. Tää on nyt tää kiviporaus. Joku Wario voittaa, kun se tekee vaan kun hymynaaman siihen. Niin, tässä on nyt muuten se, että oikeasti nää hardil, niin se komputti on sieltä vaan niinku... Saatte 30 pistettä plus 100, koska olitte niin paskoa. Niin. Pakko auttaa. Ei, tää on aika paha. Katsokaa ton ilmettä. Tää on taas joku penisvitsi. Mä kokeilen tällä kertaa tänne suuntaan. Tää Donkey Kong on niin vitun iso, että tää ei aina blokkaa. No, itse asiassa nää kaikki on väliin niin iso, että alkaa niinku ottaa päähän. Mä haluan pelaa Toadilla. Mä oon Toadin ikävä. Meno haarut vähän pieleen. Mä en näe, miten tää kääntyy. Tässä näin, kun tää vitun kaivinkone vittu, tää on iso mies. Ei näe mitään. Noniin. Tästä tulee ihan varmasti jotain 2 pistettä. Nyt tulee 200 pistettä. Toi viti kyllä tosi hyvin toi. Ei helvetti. Kuka? Nyt siellä lepää. Vittu, kaikki voitti. Mitä järkeä tässä on? No, kaikki viti niin hyvin, mutta... Mie kun on itse asiassa, ja sit kun toi vitsin kuva tossa maassa on tommonen äijän tommonen ihme oksennusilme, mut sit se tuo tommosen täydellinen niin ulos. Ihan normaalisti.
Itse mä oon tosi tyytyväinen, että kaikki voitti, että tässä on semmoinen, että muistat sen yhden, mie sain 97, sitten ne sai satan, niin sitten vaan you lose. No niin. 10-3. Missä se tähtiäs tällä hetkellä on? Se on, se on jossain ihan hirvees kokblokkipaikassa. Niin se pitäis niinku nyt jotenkin noit ovi saada ränkättyä tässä. En minä jaksa. Et niinku ton pitää olla auki, mut sit sun pitää sen jälkeen mennä vaihtaa ne toiset auki, et sä pääs pääset. Se on aika, se on ihan älyttömän paha paikka. Saattaa olla, että sä olette ainoat pelin tää. Sä oot jumitettu sen. Niin mä heti, että se jää sit siihen. Aha. Olis tosiaan mun mielestä saa vitusta ja tai vihreä. Joo, sit saa tosi monta. Aha, olisiko taas... Aha, sekin tulee rillaamaan. Itsin upskirt. Luigi ei kattonut, sä tiedät, että se on biisi. En tiedä, onko se kaunista katsottavaa. Itse asiassa saattaa kyllä ehkä olla itse asiassa Daisy kyseessä, että se ei ole kaunis. Että sä muistat, kun mä tykkäsin Daisy sen karvaisesta säädöstä. Oho. Ja sit tuli heti, musta se kerjää lisää, mä pahoin pitelin sen. Oho. Ja sit vaan, tule tänne. Älä puhu nyt lisää. Tekee paha. Haista paas. Okei, meidän liitto loppu nyt. Nyt tulee hakkaamaan. No saunan takana on tilaa. Tästä se sitten lähtee. Sitten 50-30 menee tänne haamulle, menettää yhden jostain. Sellaista peliä ruvetaan pelailemaan. Me pidän ihmispelaan silti pahempana uhkana vielä kuin Wario. Wario vaan munkittaa noita. Tää pitää rämpyttää, se skeitata. Joo, ekaan. Pöllit mut tähän, et sekä tuo rämpytyspeli. Paitsi mä voisin vissiin taas luovuttaa. Itse asiassa tässä nää kompuutterit on kyllä aika helvetin pahoa. Me ei nimittäin hävisin tän varjon B-stä rämpyttää, A-sta hyppää. Tulee taas kunnon... Se loppu ratkaisee niin paljon tässä näin. Tää alkoi vaan tämmöset, että selviätkö hengis. Juu, elikkäs. Tää alkoi tässä mennä ihan saatanamoista alamäkeä tääkin touhu. Se on Mario Party, ei kannata vielä nuosta, kun tipahtaa. No, mä en oo voittanut vielä kertaakaan, niin mä en kyllä viittiis toivoa mitään. Kaikki ainakin ton onnistuneesti. Tää loppukirja on ihan älytön aina tässä näin. Tää niinku ratkaisee kaiken. Ei vielä, nyt lähtee tästä loppukirja, joo. Kato nyt! En miekään voi voittaa tässä näitä kompuuttereja. Nää on ihan helvetin häks. Mä vielä menin kaikkien pisimmälle. Tässä on minullekin liian pahat. Tässä on joku semmoinen juttu, että tässä niinku rämpyttää varmaan tässä Nintendo kun se on ohjelmassa vataan 200 kertaa enemmän kuin siinä. Siis joku semmoinen ompelukone vaan tykittämään. Tässä turbokontrolli, että yksi painallus on 10. No niin. Missäs on chance time? No tuolla. Sinne ja toisessa siis puolessa on Bowser. Nyt tulee tietysti karma minulla. Ja sit tulee joku, että you give Wario coin. No ei kyllä ole enää mitään väliä tässä vaiheessa. Peli on vasta alkanut. Täällä on moraalit katsojille, täällä on moraalit tähän alhaa. Otetaan vaikka tommonen. Noin. Yes. Ja noin. No kiitos, tää on ihan... Tämä vihaa tätä peliä. Mut tästä hyvästä, koska tämmönen tapahtui, niin me ei enää sabotoa sinua, koska... Vielä mä nyt on lahjoittanut, kun se on yhden tähän ja vittu 50 rahaa tämän pelin aikaa. Yes. Ja tää on ollut vasta joku 5 kierros. Beach. 0 tähteen 0 kolikko. Ja sen perse kärventy. Kyllä tämä tästä. Tämä on Mario Party. Kaikki on nähnyt, että... Silloin siinä vitosessakin, niin muistat sä, kun meillä meni hyvin, tai itse minulla sitten yhtäkkiä Daisy. Vaikka mä voitin sen, mutta se Daisyhän veti ne hullut. Daisy veti musta sen syntymäpäivän, sit sanoit sen mahtavan, no, että no niin. Pitää antaa ne tähet, enää muuta kuin turpaa korkeinta. Joo. Syntymäpäivä. Tosi syntymä. Lahjat annetaan oikeassa elämässä niinku, et onneks olko täytit ja tässä on lahja. Niin, niin se on niinku semmoinen ase ohi. Luigi tulee sen haulikon kanssa, jii. Oi oi. Voi hitsi. Paitsi että nyt minut tulee tietysti, nyt tulee karma. Ei helvet, ei voi olla mahdollista. Voi. Nyt lähtee. Nyt nimittäin. Nyt vittu hillopäällikkö ilmoittaa. Tää on just tää, mitä meidän pelkäsin. Heti kun menee hyvin, niin nyt katso. Nyt kyllä mä haluun nähdä ne näppäimet. Kattokaa, mitä me joudun tekemään kaikki. Otat vaan vitusti munaa perseestä suurin piirtein. Tässä pystyy kyllä evadettaa sillä tavalla, että ei välttämättä ole niin paljon lämää. Katsotaan, osaanko mä tätä enää. Vitsi oikeasti, mun pitäisi laihuttaa. Mä oon ihan helvetin. Lapset K12 plus pelissä, niin lapset saa kyllä traumaa tästä. Tää on plus 3 missä, et se ollut. Auttakaa minuu. Tämä hakkaan varjaa. Ei! Nyt
Ei tästä voi mitenkään selviytyä, että ei ota mitään elämää tänne. Nyt rahaa tänne, saatana, pankkiiri. Ei mitään vittu! Tuo rahapussi meni mun läpi. Auttakaa! Vittu, ei mulla muuta. Ei! Vittu, mä tykkään näistä pelin kontrolleista. No niin, nyt vittu, nyt sitä rahaa tänne. Nyt niitä Kelaan tukia. No, otin me nyt. Kaikki saa rahaa. No, otin me nyt. No, -20. On se nyt brutaalimpaa kuin missään muussa Mario Party. No joo, tää on ainoa missä menettää noissa mitään. Me arvasin, että toi vielä tulee joskus. Se on se perus. Sitä yhtään, mitä vitusta nyhän tähän voi saada tuolla. Tää on nää. En varmaan maksa kukaan muukaan maksa mitään. Musta se on varjo maksana poliisille. Se varmaan maksaa noillekin. Se oli korruptoinut poliisi. Se varmaan luulee, että noista saa jotain vitsin aikuisviettä. Nyt eikö toi kortonkin masina? Aha! Tähän ensimmäistä kertaa tää Mario Party 1 mahtavat yksin minit. Katsotaanpa. Mario Wario menee pelaa vähän muisti persplätsi. Äsken kun vetäisin sen yhden kerroksen, niin Peach on onnistu sama yhden oikein tässä. Ihan niinku lotossa yleensä. Niin, yksi oikein. Paitsi että tää Peach ja Daisy tässä näin, jos ne menee lottoa näillä pelien munkituksilla, niin se on 7 oikein kerran viikossa. Ihan niinku, ehkä 2 kertaa viikossa. Eiks yksi näistä on Bowser, sit menee joku tunneihin puoleksi tunniksi. Joo. Se on sieni. Nyt tietysti joku... Mouse. Joo. Nyt ainakin tietää missä se on. Kyllä se voi saada vielä nää kaikki, jos se on hyvä tuuri. Vai nyt se on munkin saanut nää hän... kaikki auki. Niin on. Nyt tulee kyllä ihan vitun kova kiire. Tuolla olisi sieni. Joo, tuli kukka. Kyllä se ehkä saattaa saada nää kaikki vielä. Se on kyllä ihan saatanan ei, hyvä. Ei kyllä saa. Se saa vielä... Kuori. Oikein saa tänne. Jos silloin nyt, jos se on niin vitun nopea, joo ei se enää saamaan tätä välttämättä edes. Tän se saa kyllä vielä. Joo. Yksi jää. Wario. Kyllä se aika helposti. Wario on semmoinen kiluttu, että Wario pitäisi olla semmoinen bonus. Leveä persaus, niin vetää 2 auki yhden. Katsotaan, että onks toi rekordi? Joo. Kaikki pelittää. Niin, että ei olekaan rekordin päälle, että on asema uudelleen. No niin. Kävis kyllä mulle. No niin, ei painakaan pöllitä enää muut saatana. Älä. Lähti. Vie kaikki saatana. Ja aina kun nää pöllii ihmispelaajat, jos aina kunnon... Sieltä lähtee aina vähintään 20 kerrallaan. No vitsit, 300. Blim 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 blim. No 10. Ois jotain tarpeeksi spedeillä. Sit sieltä vielä lisää. Sit sen jälkeen tähän vuoro loppuu hitten blokki ja sieltä Bowser kattaa taas verot. Elatusmaksut siitä Bowser juniorista. Vähän muuten se naurastu se 3. kerran putkeen. Peach saa kaikki hidden kokit. Ihan normaalisti. Me katon ihan huvikseen, miten tää menee. Tosta niinku pitää mennä tonne. Sun pitää niinku jäädä... Nyt jos mä en pääse suoraan menee tonne, niin sit mä saan tähän. Mun täytyy munkittaa niinku tietty luku tässä. No ei ainakaan toi nyt, nyt nimittäin mä pääsen tonne. Koska... Kato, nyt mä pysyn tohon. Nyt mun pitää heittää enemmän kuin 3, niin me saan tähän. Koska muuten me jään tänne jumittaa vielä 9 vuotta. Kyllä tää syystä, että katsotaankaan avautuu tää pikkuhiljaa. Aha, vasaran pudotus. Tääkin on tämmönen kunnon, että me ollaan niinku jotain orii jossain Roomas ja toi keisari tulee heittää meille leipää ja sirkuskuvea. Ja sit heittää vasaroita. Helvetin ruman näköinen toi joku Hammerbron vaari. Tää on kunnon. Tää on kunnon. Tää kun tuomari. Haluatteko pojat vähän karkkia? Siinä on pesee, teille. Saatana. No niin. Minua heti heitettiin. Tämä eikä voisi kuolla tässä vaiheessa. Tää en mä osu näin. Tää on kyllä vaikea, kun nää... Tää on jotenkin... Voi fuck off, hei. Voi, siellä lepää. Siellä. No kato, heti meni. Nyt sitten rahnaa. Ei vittu. Tää on ihan hirveetä. Tänne on hardit on kaikkea. Me en osannut tätä minipeliä kyllä yhtä. Tää oli... Me vaan heti vasaralla turpaa. Vittu, mä en edes osu näin rahoihin. Anna nyt vielä vähän, kyllä mä tässä jotain niin, sain. Se oli just toi, anna nyt vielä vähän, sit tulee vasara päähän. No mut multa puuttuu vasaraa. Mulla meni tää kyllä ihan päin perse. Työkaluja, otan kyllä meillä. Ottakaa oppia lapset. Vittu 6 rahaa. 0. Kato, täällä mun taktiikka, me luet niistä, et jos kappaa, niin nappaa niitä vasaroitkin, sit saa tosi hidas. No se on hyvä juttu. Suoraan reilu. Sä voit välillä mut tähän. No en vaan ainakaan vielä. Ensi vuoro on vasta.
Nopee yksi tähti lisää. Hei, itseasiassa Mario tulee pölyä sut tähän. Jos et ihan tarkkoja olla. Wario. Sieltä lähti. Tässä pääsee tänne haamuun itse aika helposti sillä tavalla, että... Niitä on niinku jokaisessa kentässä on tosi helppo päästä sinne. Jossain UMissa, kun se buu on jossain, se on tungettu joku ihan vihdun vaikeeseen paikkaan, että ehkä joku yksi koko matsis pääsee sinne. Koska tää on Mario Party yksi lihamylly, niin pitää päästä ehdottomasti tänne mahdollisimman nopeasti, että päästään kato... kaverisuhteet rikki saunan takana tilaa. Ihan perinteisesti. 7. Maksa nyt jotain. Nyt jos se maksaa sen takia, että se estää minun pääsemisen jo... Ootko vähän? Oletko vähän? Ihan vitu hyvä. Oikeesti... Tuo siellä lepää. Ei huonoo. Ei kato, se itseasiassa menee itse sinne nyt. Oikeesti. Mun pitää heittää joku pian. Paska! No niin. Se saa itse tähän nyt. Oikeesti Peach. Fucking payback time. Seuraavalla vuorolla. No, nyt se pelit Wariolta. Ainakaan mie menetä sit takaisin sit tähteen. Kumma popo. Käy hakemas Wariolt sun saatavat. Mie menetin sen jo. Mie kävin nukkumas Wario, kävin pickpockettaamas minut niinku oblivionissa. Mikäs tää oli? Tää on, että pitää heittää toiselle tot pommi ja sitten se räjähtää kohdalla.